Tervetuloa Helsinkiin, Helsingin sydämeen, Mannerheimin tielle, Marski by Scandic hotelliin. Tämä on kesällä 2019 täysin uudistuneena, voisi sanoa uutena hotellina. Scandic Marski oli olemassa ennenkin, mutta koko sisältö uudistettiin ihan täysin. Ja tämä on Suomen ensimmäinen signature hotelli, Scandicin vähän sellainen parempi konsepti. Me ollaan esteettömässä Grand-huoneessa, 323. Täällä on 15 esteetöntä huonetta kaiken kaikkiaan, ja tää on ihan super ihana. Tässä on eka, olemme siis eteisessä. Tulin tuolta takaa. Tässä on kaapit, henkareita paljon kahdella eri korkeudella, erittäin matalalla, oikein hyvällä korkeudella. Noi matalimmat, samoin tää kaappi, josta löytyy tallelokero ja toi baarikaappi, niin ne on kanssa tässä hyvin kätevästi. Sitten kun tullaan tänne huoneen puolelle, niin täältä löytyy matkalaukkuteline, johon saa laukun kätevästi. Nyt on vähän pieni laukku, mutta kuitenkin tosi hyvä siinä. Ja sitten tämä ihana oleskelualue täällä. Ihana sohva, pöytä ja sitten tämä tämmöinen työpöytä, joka on ihanan tilava, alle mahtuu helposti. Ja täällä on kolme sähköpistoketta hyvällä korkeudella, samoin puhelin ja telkkarin kaukosäädin, iso ihana televisio täällä näin. Tämä on siis tosi tyylikäs, ihana huone ja näkymät on aika huikeet suoraan tänne Mannerheimin tielle ja stokkaan tuossa vastapäällä kauniissa jouluvaloissaan vielä. Sitten täällä on kaksi erillistä sänkyä, jotka saa yhteen halutessaan niin. Mukavan korkeat sängyt, sähkösäätöisiä sänkyjä ei ole, mutta muuten erittäin mukavan oloiset sängyt. Ja pieni korjaus, kyllä nämä ovat sähkösäätöiset sängyt. Vähän ihmettelinkin, koska Scandic kyllä laittaa nykyään sähkösäätöiset sängyt uusimpiin hotelleihin. Ei vaan löydetty äskeiset säätintä, mutta tässä se nyt on ja tämä toimii. Eli selän ja jalkojen kohdalta nämä sängyt on säädettäviä. Ei ole korkeus säädettävä, niin kuin yleensä hotelleista ei löydykään, vaan tämä selkä ja jalat. Tämä on tosi tilava. Ja nyt on ihan yksityiskohtia. On liukuovi, joka on aika taitaa olla kevyt liikutella. Ja sitten täällä itse kylppärissä, niin täällä on ensin tämmöinen ihana spa-henkinen, jotenkin tää koko kylppuhuone. Ja tässä on ensinnäkin tämmöinen kätevä taso, joka on hyvällä korkeudella. Tässä on myöskin tämmöinen teline, mihin saa pyyhkeitä. Todella hyvä tommonen peili, jota saa säädettyä itselle parhaalle korkeudelle ja asentoon. Tai sen korkeus ei säädy, mutta sitä pystyy pyörittämään, niin sillä tavalla sitä korkeutta pystyy sitten säätelemään. Lavuaari, jossa on kullattuhana. Ja oikein hyvä. Tää ei ole nyt, kun joskus nämä ilmahuoneiden lavuaarit on ihan älyttömän syviä, niin nyt on ainakin mulle tosi hyvä oikeasti yltää. Ja kivasti laskutilaa myöskin lavuaarin ympärillä. Sitten vessanpöntön ympärillä. Täällä on myöskin siis kullattu bidensuihku tuolla nurkassa ja kullattu WC-paperitiine. Mutta siis on tukevat kaiteet, molemmin puolin seinäkiinnitteiset kaiteet, joten tukevammat kuin vessanpönttöön kiinnittyvät. Tämä suihkuseinä tästä liikkuu tänne päin, sen saa työnnettyä tuonne sivuun. Olisi juuri yhteen saakka, koska se ei siirtää tuo suihkupuoli, mutta täältä tämän saa pois. Nyt sain, tämän saa tänne pois tieltä. Noin. Ja sitten on tämmöinen tukeva suihkutuoli, jossa on selkänojaa ja käsituet. Ja nämä käsituet saa pois, jos tarvitsee sillä tavalla, että pääsee paremmin siirtymään, niin ne saa tarvittaessa irti. Eli sanoisin kyllä, että aika kätevä ja toimiva kylppäri varmastikin monille. Tässä hotellissa tosiaan siis on 15 esteetöntä huonetta ja niitä on eri huoneluokissa, eli on myöskin erilaisia esteettömiä huoneita ja kannattaa vähän
varatessa kysellä ja omien tarpeiden mukaan valita se huone.